Me tutkitaan täällä tänä kesänä oikeastaan ihmisen ja eläimen suhdetta. Ja me tutkitaan täsmällisemmin sanottuna sitä, että miten ihmiset näkee eläinten käyttäytymistä ja tunnetiloja. Miten niitä hahmotetaan ja minkälaiset tekijät siihen vaikuttaa, että miten ihmiset ymmärtää eläinten tunteita. Me aloitetaan jo kesäkuussa ja jatketaan sitten niin kauan, kun on saatu aineistoa riittävästi, että luultavasti sinne elokuun puolelle varmaan mennään vielä. Me tutkitaan Korkeasaaressa varmaan ensinnäkin ihan siksi, että me ei haluttu keskittyä nimenomaan lemmikkieläimiin, koska ihmisillä on tosi paljon erilaisia kokemuksia just nimenomaan lemmikkieläimistä ja miten ne käyttäytyvät. Me haluttiin ottaa tähän lajeiksi villieläimiä ja täällähän niitä on saatavilla. Ja sitten Korkeasaari on hirveän hyvä yhteistyökumppani myös sen takia, että me voidaan antaa sit suoraan meidän tutkimustuloksia Korkeasaaren käyttöön. Ja sitten tietysti täällä on paljon ihmisiä, jotka voi ehkä siinä vapaa-hetkenään sitten tulla mukaan tämmöiseen hauskaan pikkutestitutkimukseen. Tutkimukseen voi osallistua kuka tahansa aikuinen Korkeasaaren vierailija. Ja meillä on tänä kesänä tavoitteena saada paitsi suomenkielisiä, niin myös turisteja mukaan, että jos vaan pärjää englannin kielellä, niin sitten voi osallistua. Et lapsia ei valitettavasti oteta mukaan, mutta lapsille löytyy tekemistä sitten siksi aikaa, kun aikuinen siinä vieressä osallistuu tutkimukseen. Eli tämä tutkimustilanne on sellainen, että otetaan pieni joukko tähän saliin, missä nyt ollaan, sisälle ja annetaan ensiksi käteen semmoinen esitietolomake, jossa kysytään semmoisia perusasioita, mitä me ajatellaan, että voisi olla merkitsevää tässä tutkimuksessa haarukoida. Ja sitten näytetään videoklippejä muutamasta eläinlajista joissain tietyissä tilanteissa. Ja ihmiset sitten arvioi, että mikä heidän mielestään siinä on se eläimen käyttäytyminen ja tunnetila, että mitä ne näkee. Ja sitten ne kerätään pois ne vastauslomakkeet ja sitten saa kuulla, mitä ne oikeat vastaukset niin sanotusti oli. Eli siinä kohtaa sitten tutkija halukkaille kertoo, että mitä siinä oikeasti tapahtuu siinä ja miksi eläin ehkä käyttäytyy tuolla tavalla. Kokonaiskesto on semmoinen 15 minuuttia maksimissaan. Voi olla lyhyempikin. Eli me saadaan tietoa siitä, että miten me voitaisiin kertoa ihmisille enemmän eläinten oikeasta käyttäytymisestä ja tunnetiloista. Et esimerkiksi ihmiset, joilla on lemmikkejä, niin usein me tulkitaan niiden lemmikkieläinten käyttäytymistä vähän hassusti. Eli tästä saa niinku suoraa työkaluja semmoiseen ympäristökasvatukseen, että esimerkiksi miten lapsille kerrotaan eläinten tunnetiloista, minkälaiset tekijät vaikuttaa siihen, että miksi me joskus ymmärretään niitä vähän väärin. Ja sitten ihan semmoista niinku tieteellistä perustutkimusta. Ihmisen ja eläimen suhdetta on tutkittu tosi vähän, mikä on sillä lailla hassua, että kun me kuitenkin eletään tämmöisessä monilajisessa ympäristössä, että meillä on jatkuvasti eläimiä ympärillä ja keskellämme, ja me ymmärretään niinku toisistamme kamalan vähän. Ja se on oikeastaan semmoinen uusi tutkimussuuntaus, että tunnustetaan, että ihminen ei olekaan niin kauhean erilainen ja erillinen muusta maailmasta. Tämä meidän hanke on osa isompaa tutkimuskokonaisuutta, josta niin kuin toinen puoli käsittelee juuri tätä ihmisten näkökulmaa, että miten ihmiset tulkitsee eläinten tunnetiloja ja käyttäytymistä, ja sitten se toinen puoli keskittyy oikeastaan niiden eläinten tunnetiloihin itsessään ja niissä siinä kehitettäviin tutkimusmenetelmiin. Niin tästä niin sanotusta ihmispuolesta varmaan ensimmäisiä tuloksia alkaa tulla aika nopeasti tämän ensimmäisen tutkimusaineiston käsittelyn jälkeen, eli tämän kesän jälkeen. Ja sitten tämä nyt aloitettavan kesäjakson tuloksia saadaan varmaan siitä noin suurin piirtein vuoden kuluttua, että sitten niitä julkaistaan ensin tieteellisissä lehdissä ja sitten sitä kautta voidaan tiedottaa laajemmin. Tervetuloa Eläinten saarelle. Korkeasaari.